No niin, nyt mä saan nauhoituksen takas päälle. Mä joudun poistamaan vielä ihan jotain random tavaraa tuolta vielä. Mulla on tosi turvallinen olo. Älä mielellään tapa mua, jos pystyt, mutta mä toivon sitä samaa sulta. Mä oon nyt suojellut sua. En mä kehtais. Meni jo. Ihanaa, kiitos. No niin, otetaan tuolta noin viimeiset. Yes. Aloitan täällä. Pakka oli jossain tuolla. Aloita se sillä. Mulla on seuraavassa huoneessa. Okei. Okay. Ei, kun onks mul tää? Ei mitään. Let's go. Onks se sulla? Tää oli vaan sen eessä. Ah, noni. Niin se ei näkynyt kelta. Mä teen tällä se jumpscareja ihmisiä. Jonkua meni ne hoi. Käyttekö te vetään valot? Mennään valoille. Hei. Vaktor on tässä, ei saa tappaa. Hei, reportti. No missä käy? Oh no, hello. Missä oli Lukias? Mä suojelin kokkia alussa ja se menee ja tappaa mut. Tere! Siis oliko sä Nami tässä? Siis mä olin skoopikaa tuolla huoneessa. Tuossa särähti ihan sikana äänet äsken, kun tuota tuli niin tää. Niin särähti, jep. Niin joo, siis särähtää. Mä juoksin sieltä alhaalla. Missä tota oli ruumis? Mä olin menossa niinku sieltä Veaponilta ylöspäin, ei kun Communicationista ylöspäin, niinku sähköt oli kiinni, niin se oli jossain siinä niinku elektrikaalin niinku oven alhaalla tai siitä, en mä ihan varma. Okei, no käydään sitten nopea läpi. Ketkä kaksi on spesimenissä? Mikä on spesimenissä? Siellä se dekomsi, siellä ihan oikealla alhaakulmassa. Me oltiin Nomikon kanssa siellä, vähän puhuttiin elinäkeijuista ja miten tontut lisääntyy. Eli okei, skouppi. Ei ne enää siellä kyllä ole, koska mä kuulin Namin äänen tosta, kun mä olin niin mä kuulin tässä myös Namin äänen mun niin mielestä. Siis kun mä kuulin Pakpan, niin sitten mä olisin nähnyt Liilaa, mutta niin, en mä siis, niin. Koska mä oon Storagen yläpuolella itse, mä kuulin Namin ja jonkun muun äänen. Siis no lähinnä Liilaa on kokin pinkki. Mä veikkaan, että te kuulitte mun äänen kanssa siinä. Siis mä en identifioinut ketään siitä äänestä, koska se siis särähti ihan sikana kokki siinä. Kokki ja mun ääni kuulostaa välillä vähän samalta ja se voi anteeksi vielä, eli oliko Nami ja Skouppi siis kahdesta asiassa spesimenissä? Joo, me oltiin sä kahdesta, puhuttiin tonttujen lisääntymisestä. Okei, okay. No mut sittenhän jää melkein. Ei puhuta siitä enempää. Ei puhuta enempää, kun pitää olla hiljaa. Varmasti. Joo, siis mä kävin siis ihan mäkin olisin kuullut. Koska mä kävin tekemään eka siis sen, missä on se neljä punaista laatikkoa sen raketin ympärillä, mikä pitää klikkailla. Ja sit mä tulin lähteä valojen suuntaan. Mä kerkäsin kans johonkin siihen keskiaukiolle, kun toi reportattiin. Okei. Okay. Kun minä ja Ropolti koko rundi kahdesta admin table tyyliin, me nähtiin siis, että kaksi on spesimenissä, neljä oli labrassa. Eli todennäköisesti siellä on labras ollut Vaktor, kokki, Nedde ja joku. Mä en ollut labras. Eiku Nedde ei ollut siellä. Siellä mä oon ollut tuolla, onko se O2, niin, missä oli se vesipullo. Siellä oli Vaktor, kokki, Tinke ja Pakpa. Ja nyt ne on nyt kaksi, Tinke ja Pakpa on kuollut. Koska mä kerkisin siis tekemään vaan sen yhden tehtävän, koska mulla loppu siis. Ei, mutta kun admin table mukaan kaksi oli spesimenissä, ne ei mitenkään ehtinyt tappaa tuonne tuplaan, niin ne on pakko olla tyyli kokki ja Vaktor taas uudelleen. Koska mä kerkisin Afkaan, mä joudun poistamaan mun materiaaleja, koska mulla ei ollut tilaa koneella. Mä kerkisin siksi tekemään vaan yhden tehtävän. Okei. No nyt ei oo Petteriä. Ei oo Petteri. Petteri on kuollut, mitä pukki enää tekee? Kuka menee korjaan valot? No näköjään minä. Minä synnyttämään uuden Petteri. Missä on Petteri? Ei mulla. Rapsu, mistä sä tulit? Rapsu? Mihin Rapsu meni? Se oli täällä. Sit ovi meni kiinni, kun te tulitte tuolla. Siis ihan kun se olisi tullut ventistä äsken tuolta. Vai ei, kun siellä on taski. Totta. Onks Rapsulla? Ai joo. Mihin Rapsu meni? Näit sä? Sinne jonnekin. Hei Skouppi. Hei kokki, terve! Hei. Hei. Jätään kurkkaa admin. Hei, täällä on naurua jossain. Hei. Investori taas. En mä investori. Miks sä juokset? En ole. Oliks kaikki on adminissa? Faktori kokki on impeä varakaa. Faktori kokki on impeä varakaa. Mä menen sähkömiehenä tekemään hoitan homman. Mä oon tehnyt 3 kertaa jo ton. Se on sun vuoro nyt. Skonnaus. Aha. En ehtinyt. Mitä? Skouppi oli tässä mun kaa äsken. Siis mäkin olin siinä. Siinä oli Namikin. Oli. Se kuoli siellä. Kokinkaan tekee. Me ollaan Namin kaa sähköistä tällä hetkellä. Jep. Ettekä. Namihan on meidän vieressä tällä hetkellä. Ah, olen. Kyllä, että mä ihan niin. Ei, eikä. Nami on siinä adminis meidän kaa.
Kuka lähti sinne? Ei oo. Ei oo, siis se lähti sähköjen kanssa. Mä olin siinä äsken kyllä. Mä olin siinä noin nopeasti sinne. Ei oo mitään. Röpö. Mehän lähdettiin Namin kanssa juokseen kaksin siitä. Me juteltiin koko matka. Ja sit mä sanoin, että minä menen. Siis missä ruumis nyt on? Jossain adminin kohdalla. Se on siinä vitaussa niinku ulkopuolella. Se missä on se laava alas, niin vähän niinku sen vieressä. Kokki ja Nami lähti sinne. Mä olin äsken skoopin kohdalla. Joo, me oltiin kaksi valoilla. Kuinka moni on nyt tehnyt skannin? Rapsu tuli kattoo. Sinä ja Nette. Mutta kun Robo näki, että mä tein skannin ja Robo, silloin kun tuli tuplatappo viime rundin, Robo oli koko rundin munkaan, niin se ei voi olla mitenkään Robanen myöskään. Okay. Mutta eli silloin on Vaktori, joka on ainoa siellä teidän mukana, kun? Siis, tässä on edellisesti kaksi impoa. Tässä on kaksi impoa. Viime rundilla mä sussasin itse kokki ja Vaktori, mutta en mä tiedä. Ketkä näki sen, että mä kuulin, siis mä kuulin sen Namin äänen viime rundilla siinä Storaken yläpuolella. No, jos Vaktori on crewmate, niin varmin olisi tässä kokki. Koska, ulos. Hei, mulla ei aina... niin, no, siis mulla on nyt mitään... Mä luotan ainakin Robo ja Nede ihan täysin. Mutta mä oon Namikon kanssa tällä hetkellä valoissa. Te jäitte nelisteen sinne Admin. Ehkä te olette molemmat impostoreita. No toista ehtinyt just tappaa skoopin ja sitten mennä. Mutta sä et ainakaan tehnyt plus, mitään. Siis, plus mutta... kokki, plus täällä on sähköt on pois, niin että voi niin hyvin nähdä, että olette Naminkaan ihan. Hei, me oltiin ihan päällekkäin, lähdettiin juokseen ovista. Kokki ei tappanut tätä, mutta mä en tiedä. Mut Rapsu, täältä tota skoopi tappoi oikeasti legit joku 3 sekuntia, vaan hei, siitä olisi ehtinyt valoille taas. Niin. Ei niin, mutta siis, mut sen takia, jos ne sanoo, jos ne on molemmat siis, no niin, totta. Mutta ei tää ole Nede eikä Roopo, mä tiedän sen, mutta täällä on kokki taas. Mäkin tiedän, että se on Rapsu. Sori, mä painoisikin sen. Oh. No se ei ainakaan tappanut skouppia. Valot on taas pois, minä ihan... menen sinne valoille. Noniin, kattokaa nyt, me mennään valoille. Okay. Miksi sinne mennään? Ai jaha. No siis Nami, sä oot uskollinen valojen korjaaja. Sä oot uskollinen valojen korjaaja. Mä oon tehnyt jo kaikki tehtävä. Me juostiin. Ai se on kokki ja Nami, koska Nami ei voinut mitenkään nähdä ilman impostor vision, että menin tonne weboselle. Se oli ihan ovella, kun sä menit sinne. Me oltiin kaikki samassa läjässä. Oltiin. Mä näin, kun sä menit siitä, kun niin, impostor vision. Mä olisin ihan sun vieressä. No kun mä oon edelleen ekan runnin perusteella sitä, että se kokki olisi toinen, mutta Vaktor olisi että Nami on toinen. Ja murruudut, no siis mä kuulin Namin äänen ja Nette kuulin Namin äänen silloin, kun se siis ihan kun mä olisin silloin, no mä voin tarkistaa mun videolta, että kuka siinä oli. ei, toi on tosi outoa, koska mä olisin ollut satavarma, että kokki on toinen, mutta nyt jotenkin, no, siis voisi olla edelleenkin, että se on toinen. Mutta nyt kun murruudut, mä en nähnyt siis ketään, koska sähköt oli pois. No mä olin siis siinä ihan niinku kiinni siinä oviaukossa, kun sä menit sinne alas, niin siksi mä näin sut. Ota nyt Nami vai kokki ekana tästä, koska... No, sä voit koolaa. Sä voit koolaa. Ei, tää no, mua koolaa. No, mutta kyllä mä luotan siis... Nedeä ja Robo. Mä... Ihan kun mä olisin silloin kuullut Namin mies silloin, niin kuin ei, niin, tää ruumis. No, pointti on, että mä en siellä ollut. Otetaanko Nami sitten? Okei. Jos tää menee väärin, se menee väärin. No siis niin on. Mutta kun mä en vaan jotenkin tiedä. No mutta hei Rapsu, päädä seuraavaksi nappi, jota kokki olla, sit menee kato Vaktorin. Niin, koska meitä on kuitenkin 3. Pitää olla yhdessä sillä tavalla. Tempi, you can do it. Oho, huusma tässä. Ai se oli Nami. En se kyllä ollut minä. Kenelle sä olet tsemppi? Tempi tuli yhdelle ihmiselle. Meniks vasemmalle kukaan? Mä en tiedä, meniks... Ai, meni sinne oikealle kaikki. Ei tappanut. Kukaan ei kuollut vielä. Mä oon nyt kuoli! Hei. Let's go! Ai. Mulla on kysymys heti, kun te kuuntelette. Te tiesitte, että se on Vaktor ja kokki. Namikoksia tällaiseksi. Koska Nede oli sitä mieltä, että se kuuli Namin. Tinkä. Tinkä suojeli mua alussa, kun mä jouduin afkaa hetken, niin tota... Ai. Lapset, nyt loppu tollanen juoksemiin. Ehkä sit vielä tapahtuu. Käystäytyä, kun pukin lapset... Noni hei.